Hausch, hausch, su alegria. Hausch, hausch on Amazonin samanien semmonen vakio lausahdus, johon perään heitetään sitten se su alegria, joka tarkoittaa sitä, että hausch hausch itsessään on antaa paranemisen tulla. Ja su alegria on vain riemua. Ja ne on aika lailla semmosia päähokemia noiden luonnonkansojen elämässä. Esimerkiksi semmonen intiaaniheimo kuin Hunikuin käyttää etenkin tosi paljon sitä su alegria, hausch hausch metodia. Ihan yleisestikin noissa seremoniallisuuksissa niin se on sellainen tapa vaikeimpinakin hetkinä ihmisillä, että he tulevat sanomaan sen hausch. Tai jos sä osoitat kunnioitusta, niin sä sanot hausch. Tai hausch hausch. Ja muita hauskoja semmosia termejä on esimerkiksi, he sanovat ush, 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 ush. Ja sillä ush niin karkotetaan kaikkia demonisia ajatuksia ja pahoja henkiä ja kaikkea negatiivista, mitä mahdollisesti meidän mieleen ja tietojärjestelmään on kertynyt. Ja minkä takia mullakin on esimerkiksi tällä hetkellä tämmönen, tää on niiden kyseisten shamaanien tekemä otsahuivi, jolla on tarkoitus suojata kolmatta silmää. Et mikäli me avataan semmosia prosesseja itsessämme, että me halutaan suojella meidän visuaalikeskusta miltäkin asialta, niin silloin me laitetaan tällainen suoja tähän. Ja mä laitoin sen tämän videon kuvaamisen ajaksi just sen takia, että mä pystyisin olla tosi mahdollisimman autenttisessa olomuodossa itseni kanssa, ja mun tietokeskuksesta tulee vaan pelkkää asiaa tähän videoon, josta päästäänkin seuraavaan aiheeseen, joka on meidän visuaalikeskus. Ja monestihan sitä pelätään tosi paljon, että me nähtäisiin jotakin visuaaleja tai että ihmisillä on jonkunnäköinen pelko esimerkiksi näistä pyhistä luonnonlääkkeistä, joita kutsutaan psykoaktiivisiksi kasveiksi tai psykedeeleiksi. Ja se on ihan hyvä asia, että ihmiset pelkäävät niitä, mutta mikä niiden pohjimmainen tarkoitus on, niin on avata se meidän visuaalikeskus. Ja mikä on mun mielestä tosi hassua, että minkä takia ihmiset pelkäävät tätä visuaalikeskusta, on se, että sehän on niinku ihan kaikki kaikessa. Koska me visualisoidaan jatkuvasti meidän elämää. On toki olemassa ihmisiä, jotka eivät pysty visualisoimaan ollenkaan. Sille on ihan oma termikin olemassa ihmiselle, joka ei pysty visualisoimaan. Mutta pääsääntöisesti elämä on all about meidän ajatukset ja meidän visiot ja meidän visualisointi ja meidän kyky nähdä. Et jos me ollaan semmosessa pisteessä, että meidän kyky nähdä vaan niin kuin elämä semmosen tosi negatiivisen linssin läpi, niin se tulee vaikuttamaan siihen, että minkälainen sun kokemus koko elämästä on. Ja joskus me ollaan vaan niin lukossa ja tukossa meidän energiakeskusten kanssa, että ihminen ei välttämättä enää tiedä ulospääsyä sille, että mitä mun täytyy oikein tälle ongelmalle enää tehdä. Ja sitten me yritetään mennä psykiatrille ja sitten me haetaan lääkkeitä ja sitten me yritetään ainakin hakea apua kaikista mahdollisista paikoista. Ja tosi monesti ihminen voi myöskin jopa juosta tosi pitkälle karkuun elämässään näitä asioita. Ja tässä kohtaa mä haluan kysyä sen teiltä, että mikä on se asia, mitä me pelätään? Me pelätään todellista itseämme,
me pelätään sitä, kuka me oikeasti on. Mitä tapahtuisi, jos mä vaikka löytäisin itseni? Mitä tapahtuisi, jos tää kaikki pohja, minkä mä oon rakentanut koko elämäni, niin mitä jos tää kaatuu ja siellä tilalla onkin jotain ihan muuta? Et meille annetaan hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja ulkoisesti. Telkkarit, sosiaaliset mediat, on lehtiä, on muiden ihmisten opetuksia, kokemuksia, on mielipiteitä, on kaikkea tota. Ja ihmisellä on nykyään hyvin pinttynyt tapa olla tutkiskelematta syvintä itseään. Ja me ollaan mieluummin tekemässä jotakin, mikä siirtää sitä meidän itsetutkiskelua seuraavaan hetkeen esimerkiksi. Ja mitä tämä visuaalikeskus oikeastaan, mitä se tarkoittaa, niin me nähdään unia, jotkut näkee, jotkut ei. Jos me ei nähdä unia, niin se meidän visuaalikeskus on jo yksinkertaisesti niin tukossa, että me keskitytään vaan tähän ulkoiseen fyysiseen maailmaan, eikä me välttämättä enää siinä elämässä, mitä me eletään, niin ei me pystytä edes keskittyä sen kaltaisiin asioihin. Mutta yleisesti ottaen, jos ihminen näkee unia, meidän keho lepää kyllä nukkuessa. Yleisesti ottaen meidän pitäisi tuntea itsemme levänneeksi aamulla, kun me herätään, mutta monella ihmisellä se ei ole silläkään tavalla. Ja sekin johtuu ihan vaan siitä, että meidän energia ei ole tasapainossa. Et jos meidän koko systeemi on jo sitä mieltä, että lepo, nukkuminenkaan ei auta, että me ei tunneta oloamme palautuneeksi nukkumisen aikana, niin jotain on tosi pahasti pielessä silloin. Ja tämä meidän elämän visualisointi, niin mä puhun myöskin hyvin omakohtaisista asioista ja kokemuksistani ja omasta kokemuksestani elämään. Että se mitä on esimerkiksi demonisuus, niin demonisuus on meidän ajatuksissa. Mitä tahansa meille tapahtuu, me voidaan joko reagoida siihen negatiivisella tavalla, vaikka se asia olisi kuinka negatiivista tai positiivista, niin mikäli me itse koetaan mikä tahansa tapahtuma negatiivisena, niin se on silloin niin sanottua demonismia. Ja mitä enemmän me ruokitaan joko sitä hyvää tai huonoa puolta itsessämme, niin meidän hahmo muuttuu siksi. Ja kaikki lähtee niistä ajatuksista. Eli meidän ajatukset on ihan kaiken pohja. Mitä me ajatellaan? Miten me muutetaan niitä meidän ajatuksia? Se onkin sitten monimutkaisempi juttu, koska meille on saattanut sattua paljon kaikkia semmoisia asioita, mitkä on koetellut meidän elämää ja mitkä on oikeasti tehnyt ja luonut meidän aivojen ajatusten rakenteista tietynlaisia. Että se on ihan fyysisestikin meissä ne meidän ajatukset. Eli meidän aivot rakentaa hermoverkot tohon suuntaan ja tää suunta voi olla negatiivinen suunta ja vain katkaisemalla niitä meidän ajatuksia me voidaan rakentaa uusia aivojen hermoverkkoja, jotka voi sitten olla positiivisia. Ja mitä enemmän me rakennetaan niitä positiivisia aivojen hermoverkkoja, niin meidän positiivisilla ajatuksilla, niin sen positiivisemmaksi meidän kokemus elämästä myöskin muuttuu. Ja tämä meidän visuaalikeskus, mikä meillä on, niin riippuen täysin siitä, minkälaisia kokemuksia meillä on elämästä, niin se näyttää meille selkeää kuvaa meidän silmissä. Me nähdään tää tällainen fyysinen todellisuus ja sitten me nähdään myöskin meidän visuaalitodellisuus ja sitten me nähdään myöskin
meidän unissa erilaisia todellisuuksia. Ja unistakin on tosi mielenkiintoisia teorioita. Mun mielestä ei ole mitään yhtä ainoata oikeaa tapaa ajatella, mitä unet merkitsee tai mikä niiden tarkoitus on tai mitä ikinä, mutta hyvin usein niissä on mukana semmoista symboliikkaa, että mitä tunteita ne unet meille herättää sekä miten me otetaan niitä meidän, vaikka ne olisi kuinka painajaisia, niin miten me otetaan niitä vastaan ja miten me pystytään hyödyntämään niitä visuaaleja, mitä me nähdään esimerkiksi unessa. Ja tällaiset samanistiset seremoniat, mihin liittyy sitten visuaalikeskuksen aukaisia kasveja, jota kutsutaan dimetylitryptamiiniksi. Se voi olla kasvi tai sitten se voi olla esimerkiksi bufoteniinisammakosta uutettua, hänen rauhasistaan otettua nestettä. Tai sitten se voi olla se ajahuaska. Ja hyvin monessakin muussakin eri kasvissa on olemassa tämä visuaalikeskuksen aukaisija ominaisuus. Ja mikä siinä on erittäin tärkeää, niin sen taustalla oleva tiede. Et ei lähdetä omin päin vaan ottelemaan sieltä täältä tuolta ja sitten ihmetellään, että mitä tässä nyt tapahtuu, kun tämmöistä tuli syötyä. Että sen asian ei kuuluisi missään nimessä olla sillä tavalla, vaan mitä energiaa siihen on laitettu, etenkin jos ihminen on kasvattanut sen tai luonut sen, niin yhdessä luonnon kanssa, niin me pystytään laittamaan maahan, me pystytään istuttamaan maahan ja kasvattamaan omalla spirituaalisella energiallamme jotain, millä me pystytään parantamaan ihmisiä. Ja koska me ihmiset ollaan erilaista niin sanottua taajuutta, energiaa, me värähdellään jollain tietyllä taajuudella. Et esimerkiksi ihmiset, jotka käyttää paljon päihteitä, huumeita tai tekee ikäviä asioita, valehtelee, satuttaa, niin silloin ihminen värähtelee matalalla taajuudella. Ne on kaikki negatiivista, negatiivisella taajuudella värähtelevää ja yksi tosi matalalla värähtelevä energia on myöskin himo. Se himo voi olla ruokaa kohtaan, se himo voi olla tupakkaa kohtaan, se himo voi olla seksiä kohtaan, se himo voi olla niin voimakas, että se ottaa voi ottaa kontrolli meidän kehosta. Ja silloin, jos me hypitään vaan himosta toiseen, niin lopputuloksena on kärsimyksen kierre. Et mitään hyvää ei synny, aina on ikävä olla ja me haetaan vaan sitä mielihyvää. Ja tässä kohtaa me ollaan opetettu meidän mielelle kaava, että nyt teet näin, nyt teet näin. Tuon kun teet, niin tulee hyvää makua suuhun tai saat tuntea jotakin tai saat tuntea mitä tahansa ääripäätä tai saat tuntea kokevasi olevasi jotain. Ja tämähän on tämähän tappaa oikeasti ihmisen todellisen itsen ja henkisyyden, että kuka me oikeasti ollaan. Sitten me vaan mennään semmoisella autopilotilla päivästä, vuodesta, pahimmassa tapauksessa vuosikymmenestä toiseen. Ja koska meidän visuaalikeskus ymmärtää jo vaan tämän tietyn kaavan, niin meidän on tosi hankalaa rikkoa sitä, mutta ei mahdotonta. Ja kun me mennään tuollaiseen samanistiseen seremoniaan, niin se ei ole helppoa. Siinä oikeasti mahdollisesti jopa koetaan kaikki se, mitä sä oot aikanaan paennut. Ja mä rehellisesti ottaen kävin tällaisen prosessin läpi viime
viime lauantaina. Tänään on tiistai, 3 päivää sitten. Koko päivän 12 tuntia yhtä soittoa, myllerrystä ja puhdistautumista ja niiden negatiivisten pelkojen kohtaamista. Ja hyvin moni dopamiinihakuisuus myöskin niin kuin tulee pelosta. Just nimenomaan me pelätään sitä, kuka me oikeasti ollaan. Me pelätään, että jos joku tulee ja ottaa tämän pois meiltä. Ja kun me ryhdytään semmoiseen prosessiin, että me tehdäänkin asioita toisella tavalla, tämmönen samanistinen sessari rikkoo sen meidän aivokemian. Ne on siellä edelleen, mutta ne on ikään kuin niinku semmoisessa valmiustilassa, että no, tuleeko nyt sitä dopamiinia? Ja jos sitä ei tulekaan, niin jos sinä itse päätät sen, että ei, minä en tee enää samaa virhettä uudestaan, koska sä oot käynyt sen prosessin, sä oot oksentanut sen kaiken negatiivisen pihalle, mitä sussa on ollut, niin sä oot käynyt niin järkyttävän suuren työn, henkisen työn itses kanssa, että sä et halua ottaa enää jotain, mikä ei palvele sua enää. Sen takia nämä seremoniallisuudet muun muassa pystyvät katkaisemaan esimerkiksi addiktioita. Ja huom, tää on mun omaa kokemusta, mun omaa tietoutta. Hyvin todennäköisesti jollakin ihmisellä voi olla joitakin ihan omankaltaisia ongelmia. Ja mikä tahansa se ongelma onkaan, niin tämä teknologia, niin sillä on mahdollista löytää näitä ihmisen syvimpiä asioita, mistä kaikki juontaa juurensa. Mistä kaikki juontaa juurensa sille sun käytökselle, sille sun huonolle energialle, sille sun jollekin, mistä sä haluaisit kaikin mahdollisin keinoin päästä eroon, mutta sä et vaan enää ymmärrä, että miten. Ja mä olin tällaisessa tilanteessa itse. Mä oon tällä hetkellä 30-vuotias ja mä tajusin muutamia kuukausia sitten, että mä olen elänyt koko mun elämän tähän pisteeseen asti ihan väärille asioille. Mä oon elänyt jossakin just siinä ulkoisesti opitussa kaavassa tai semmosista odotuksista, mitä multa odotetaan tai vaaditaan tai tarvitaan. Tai esimerkiksi mitä just kaikki muut ihmiset, yhteiskunta näyttää, mene kouluun, teet tätä, teet tuota, teet tätä. Ja mä oon ollut parturikampaajana, mä oon ollut varastotyöntekijänä, mä oon ollut tapahtumatyöntekijänä. Mä oon tehnyt hyvin monenlaista, mä oon ollut baarissa töissä, mä oon tehnyt hyvin monenkaltaista työtä. Ja mä oon jokaisessa työssä huomannut sen, että mä olen tämmöisessä palkkatyössä, että mä olen vaan rynkyttänyt siellä jotakin ovia auki ja yrittänyt vaan kaikkeni. Ja se ei ole luonut mulle minkäännäköistä merkitystä. Se ei ole luonut mulle semmoista täyttymystä, merkitystä, semmoista, mikä jaksaisi mua mihin tahansa pisteeseen asti kantamaan. Että mä jaksaisin aamulla nousta ylös ja hoitaa ne mun omat asiat. Että mä oon saanut esimerkiksi 2 tosi pahaa burnouttia elämäni aikana työstä. Ja nyt mä alan ymmärtää, että minkä takia, koska mä olen tosiaan yrittänyt rynkyttää semmosia ovia auki väkisin kaikin mahdollisin keinoin, mitkä ei ole ollut mua varten. Ja mä uskon, että hyvin moni muukin ihminen on tämän kaltaisessa tilanteessa ainakin joskus ollut elämänsä aikana. Ja tällä hetkellä mä parantelen sitä mun visuaalikeskusta, että tää on aika pitkä prosessi, uskoisin. Se on vastuunottamista omasta elämästään, omasta olemassaolostaan evoluutiossa. Että minkälaista energiaa ja minkälaista värähtelyä me tästä hetkestä eteenpäin tullaan tuottamaan tänne maailmaan. Ja siksi mä tein tämän videon, koska mä halusin jakaa nämä opetukset teidän kanssa.
Haush. Kiitos kaikille. Käykää kurkkaamassa melisdivinemagic.com. Mä teen siellä henkilökohtaisia tulkintoja ja mulla on myöskin hyvin monenlaisia erilaisia palveluita siellä ihmisille, jotka kaipaavat ohjausta. Mä tuun olemaan linkkinä. Mä tulen harjoittamaan näitä mun oppimia metodeja sekä kokemuksia elämästä yhdessä sen henkilön kanssa. Me tehdään suunnitelmia, me tehdään minitulkintoja, mä teen laajempia kuukausivalmennuksia myöskin. Ihan täysin riippuen siitä ihmisen tilanteesta. Eli mikäli tämän kaltaiset viisaudet, mikäli tämän kaltainen polku elämässä resonoi sun oman energian kanssa ja sä haluaisit oppia, miten muuttua, miten muuttaa niitä ajatuksia, niin voit olla mun yhteydessä. Tästä löytyy mun Instagramit sekä nettisivut. Ja ei muuta kuin tervetuloa kaikille. Mä oon tosi kiitollinen ja iloinen tästä videosta. Mä vihdoin ja viimein sain tän kuvattua. Haush.